Tervetuloa träppärimönkijöiden maailmaan. Mönkkäreistä on tänä päivänä tosi moneksi. Ja träppäri on pian 20 vuotta Suomessa tarjonnut mönkijöiden ilosanomaa monille useille tuhansille mönkijöiden käyttäjille. Träppärimönkijät soveltuu mallisarjan laajuuden takia tosi monipuoliseen käyttöön. Ihan vaikka koululaisen kulkuvälineestä kaikenlaiseen piha- kautta maatilahommiin voidaan tehdä lumitöitä, voidaan tehdä mettätöitä ja ihan nimenomaan traktorimönkijällä käyttää sitä kulkuvälineenä. Esimerkiksi meillä Kalastajan kanavalla tuo on tosi tärkeä kulkuväline pilkkihommissa. Kun isolla vesillä pilkitään, voi tulla paljon liikkumista, niin mönkiä auttaa sitä kulkemista merkittävästi. Träppäreissä on korostettavia ominaisuuksia myös ostajalle todella turvallinen 6 vuoden takuu. Eli 6 vuotta tai 20 000 kilometriä on vehkeissä takuu. Kaikki Guardian mallit on traktorimönkijöitä, eli niin sanottuja 60 kilometriä tunnissa kulkevia versioita, jolla voi kuljettaa kuljettaja yhtä henkilöä vielä lisänä. Et jos mietitään nyt omaa kokemusta näistä räppäreistä, niin pari semmoista asiaa täytyy nostaa heti. Ihan ensimmäinen oli se, että kun hyppäsi kyytiin, käynnisti, lähti ajamaan. Todella pehmeä. Ei mitään äkkipikaisia liikkeitä. Eli jos ajatellaan tuo tottumaton kuski, juniori, muu vastaava, niin toi kytkin puoli, vetolinja, voimalinja toimii tosi nätisti. Eli esimerkiksi trailerille ajettaessa mettässä, ahtaissa paikoissa, lumitöissä, niin uskaltaa sitä kaasua painaa. Ei tule sellaista hyökkäysefektiä, mitä monet tekee, vaan tosi pehmeä lähtö. Ja sitten toinen mikä on, niin ajoasento on tosi tiivis. Eli mun mielestä aika luonteva, että kädet istuu rennosti, kahvaa riittävän korkealla ja tankki on jopa moottoripyörämäisen kapea. Eli tässä on oikeasti, niin kun ajatellaan, että ajaisi jotain pahaa paikkaa, niin tästä saa tukevan asennon. Pystyy polvilla vähän puristamaan tarvittaessa tankkiikin. Ja takana olijan on helppo olla, koska on vähän enemmän tilaa, että ei ole niin leveä se tankki ja jalat leveillä, vaan tuohon mahtuu toinen istuun taakse ja hyvin jaloille tilaa takana isommallekin henkilölle. Ja turvallisuutta träppäreet lisää myös, että täysledivalot on jokaisessa mallissa vakiona. Eli tehokkaat valot, jolla oikeasti näkee, vaikka ajelisi vähän pimeämmässäkin. Ja kun puhutaan mönkijöistä, niin tänä päivänä moni haluaa näitä varustella, niin lisävarustelista on ihan mahdoton. Pohjapanssareista, puskulevyjen kautta, peräkärryihin ja ihan kaikkea siltä väliltä. Laukkusarjoja, jne. Tuossa takana meillä on hieno 3 rivistö. Siinä on Trapper Guardian mallistoa. Pitää sisällään 5 erilaista mönkijää. Sieltä pienin on 450-sarja, sitten on 550-sarja ja huipulla 750-sarja. Ja mallisarjan kasvaessa myös ominaisuudet lisääntyy ja tulee oikeasti semmoisia ominaisuuksia, mitkä mönkijöissä on ollut harvinaisia. Mutta nyt me lähdetään tutustumaan mallistoon ja aloitetaan se 450-sarjasta.